Unto ja joulukalenteri. Pieni jäniksen poikanen nimeltä Unto heräsi joulukuun 1. päivänä aikaisin. Hänen sydämensä oli täynnä iloa ja jännitystä, sillä tänään oli se päivä, jona hän saisi avata ensimmäisen luukun joulukalenteristaan. Unto oli pitkään toivonut, että hänkin saisi oman joulukalenterin, ja tänä jouluna toive oli viimein toteutunut. Kalenteri oli suuri ja kauniisti koristeltu. Siinä oli 24 luukkua ja joka päivä Unto saisi avata yhden niistä. Hänen äitinsä oli kertonut, että joulukalenterissa oli pieni yllätys joka päivä ja kaikissa yllätyksissä oli ripaus joulun taikaa. Unto riemuitsi ja juoksi keittiöön, missä joulukalenteri oli odottamassa. Hän ei ollut meinannut malttaa odottaa tätä hetkeä. Kalenteri oli asetettu ruokapöydälle ja sen luukut olivat niin houkuttelevan värikkäitä, että Unto oli heti valmis avaamaan ensimmäisen. Äiti, äiti, Unto huudahti, kun hän huomasi, että tänään oli ensimmäinen päivä. Saanko avata ensimmäisen luukun? Äiti hymyili lempeästi ja vastasi. Totta kai, rakas. Tänään saat avata ensimmäisen luukun. Muista, että joka päivä avataan vain yksi luukku. Se tekee joulun odotuksesta erityisen. Unto nyökkäsi innoissaan ja kurkotti kohti kalenteria. Hän avasi ensimmäisen luukun varovasti ja katsoi sen taakse. Siellä oli pieni suklaapala ja kirje. Voi, suklaata, Unto iloitsi ja otti sen heti käteensä. Ja tämä kirje, luen sen heti. Unto avasi kirjeen ja luki ääneen.
rakas Unto, tervetuloa joulukalenterin maailmaan. Tämän kalenterin avulla pääset matkalle kohti joulua. Joka päivä avaat uuden luukun ja löydät pienen yllätyksen, joka vie sinut lähemmäksi joulun taikaa. Muista, että joulun odotus on yhtä tärkeää kuin itse juhla. Tänään saat suklaapalan ja huomenna tiedät, mitä hauskaa on luvassa seuraavaksi. Unto sulki kirjeen ja hymyili. Suklaapala oli herkullinen, mutta ajatus siitä, että joka päivä olisi uusi yllätys, sai hänen sydämensä sykkimään innosta. Voi äiti, tämä on niin jännittävää, Unto huudahti. Mitä jos joulukalenterista löytyy joka päivä jotain erilaista? Ehkä huomenna siellä on jotain vielä ihanampaa. Äiti hymyili ja sanoi, joulukalenterit ovat ihania. Ne auttavat meitä odottamaan joulua ja muistuttavat meitä siitä, kuinka tärkeää on nauttia joka päivä joulun ajasta, pienistä asioista ja perinteistä. Ja huomenna avaan taas uuden kirjeen, eikö vaan? Unto kysyi innokkaasti. Se on juuri niin, äiti vastasi. Joka päivä avataan uusi luukku ja löydämme siitä jotain erityistä. Unto mietti, mitä kaikkea joulukalenterissa voisi olla. Ehkä siellä olisi tarinoita joulun perinteistä. Ehkä siellä olisi ohjeita joulukoristeiden tekemiseen. Tai ehkä jokin salainen yllätys. Hän ei malttanut odottaa. Päivän mittaan Unto huomasi, että joulukalenterin taika oli jo alkanut. Kun hän kävi metsässä, hän katsoi puita, jotka olivat saaneet jouluvalot koristeekseen. Metsässä Unto kertoi kaikille ystävilleen, kuinka hän oli saanut erityisen joulukalenterin, jossa oli kirjeitä.
Hän selitti, että joka päivä hän saisi lukea kirjeen, joka veisi hänet lähemmäksi joulua. Ystävätkin olivat innoissaan ja lupasivat kysellä joka päivä, mitä kirjeessä oli kerrottu. Illalla ennen nukkumaan menoa Unto katseli kalenteriaan ja mietti, kuinka monta luukkua oli vielä avaamatta. Joka päivä tulisi uusi yllätys ja jokainen luukku toisi hänet lähemmäksi joulua. Voi kuinka ihana tämä joulukalenteri on, Unto ajatteli ja sulki silmänsä. Joulu on jo alkanut ja se on täynnä taikaa ja yllätyksiä. Ja niin, Unto nukahti hymyillen, unelmoiden kaikista niistä pienistä joulun ihmeistä, joita hän saisi vielä kokea.